huomenta. Tänään on jännittävä päivä. Mä päätin tehdä comebackin tänne YouTuben ihmeelliseen maailmaan. Nyt on menossa kotoiluviikko numero 5. Ja mä oon yrittänyt suorittaa täällä pientä konmaritusta. Sitä ei ehkä huomaa täältä vielä, koska täällä on kasvoja joka puolella. Mut pikkuhiljaa. Mutta viime viikolla mä löysin kadonneen kovalevyn. Tää on ollut kädessä yli vuoden. Ja mä luulin, että se on kadonnut aivan totaalisesti. Ja nyt tässä konmarituksen keskellä löytyy tollasesta laatikosta, missä mä säilytän paperilehtiöitä, maalauslehtiöitä, värikyniä, sellaisia hyviä, parempia taidetarvikkeita. Niin mä en todellakaan tiedä, miten toi on siinä joutunut, mutta se löytyi. Jos sä oot uusi täällä, niin moikka, mä oon Milla. Tunnetaan myös nimellä Miffa, etenkin lukiokavereiden keskuudessa. Ja mä tein enemmänkin videoita tuolloin 2017-2018, kun mä olin Working Holiday -viisumilla Ausseissa, ja sit jäin sen jälkeen vielä reissaamaan Uuteen-Seelantiin ja Balille. Ne videot vaan sitten loppui jossain vaiheessa kuin seinään, koska ne loput materiaalit tosiaan oli täällä kovalevyllä, joka katosi. Ja se sitten jäi vähän niinku siihen. Ja nyt mä ajattelin, että mä voisin editoida ne loputkin videot sieltä. Mä en tiedä, kiinnostaako ketään oikeesti katsoa enää jotain vuoden 2018 reissujuttuja, mutta mä mietin, että mä en itse tule ikinä katsomaan niitä koneelta sellaisina yksittäisinä random klippeinä, mutta jos mä teen niistä editoidut videot, niin niihin on oikeesti ihan palata joskus myöhemmin ja muistella kaikkia reissujuttuja, niin mä aion sen kyllä tehdä. Toisaalta kaikki rajat on kiinni, reissut on peruttu, niin en mä tiedä, ehkä teistäkin voi olla kiva päästä vähän virtuaalimatkalle Uuteen-Seelantiin ja ihan toiselle puolelle maapalloa. Täällä on siivousura käynnissä. Laitetaan tänne vähän raikasta tuoksua. Tänään on sitruunaa, eukalyptus ja peppermint oli päässyt loppumaan. Voisi tietysti heittää nämä pullot pois, kerta nämä on loppu. Tämä mun siivous on kyllä yksi vitsi, koska tällä hetkellä mä lajittelen lankoja. Mulla on ihan jäätävä kasa makramelangan semmosia jämäosia. Ja ne on ollut kaikki täällä yhdessä kasassa. Ja nyt mä yritän laittaa niitä vähän väri- ja pituusjärjestykseen, että niitä pystyisi joskus taas käyttämään. Mutta tää on ihan loputon suo, tästä ei tuu mitään. No niin, päivän gourmet-ateria, kalaa ja pastaa syöty. Ja laitetaan kahvit ja vedet reppuun. Me lähdetään Riinan kanssa vähän ulkoilemaan. Riina itse asiassa ollut tosi monellakin Aussi-videolla. Ainakin Jervis Bayn roadtrip-videot on sellaisia, mistä Riina löytyy. Mä voin niitä linkitellä tänne jonnekin taas ylös. En enää muista, miten tämä YouTube toimii, mutta kyllä ne johonkin tänne ilmestyy. Jes, ruoka saapu. Ihan hirveen nälkä, kun me tehtiin joku 10 kilsaa lenkki tuolla Haltialan metsissä. Mutta mä rupesin katselemaan, että mitä kaikkea tää koneella on, minkälaisia videoita täältä on tulossa. Siis mulla tulee oikeesti menee ikuisuus, kun mä rupean näitä katsoa läpi, mutta täällä on ainakin Tasmaniasta. Me oltiin tuolla tämmöisessä puistossa vähän kiipeilemässä. Ja tietysti eläinvideoita, koska eläimet on parasta. Täällä on pikku vompsu-vompatti. Mä en kestä, ne on niin söpöjä. Sitten meillä on nokkasiili. Kattokaa nyt, kun se siellä köpöttelee. Nokkasiilit on maailman söpöimpiä. Täällä on vanakassa, ihmiset jonottaa. Kaikki halusivat tänne kuvauspaikalle ottaa kuvia. Niin tossa oli kuulemma joku 45 minsa jono, että pääs ottaa. Ja niitä on ottanut ihan tossa spotissa. No siis Uudesta-Seelannista. Tietysti eläinkuvia. Taas vaihteeksi, koska merileijonat parasta, hylkeet parasta. Siis joo, elikkä avaraluonto tulossa, pysykää mukana. Tilatkaa kanava, jos haluatte nähdä lisää eläinvideoita. Mut kattokaa nyt, onhan ne nyt söpöjä. Sitten tää on Queenstownista, Uudesta-Seelannista. Tää on Ben Lomond-vuoren tämmöseltä vaellusretkeltä, tai siis ihan päiväretkeltä. Mä ajattelin kohta jatkaa vielä kovarin koluamista, mutta voisin tän kaauksen taltuttaa tässä välissä. Käytiin tossa kotimatkalla Riinan kanssa Ikeassa hakemassa mun tilaus siitä
parkkikselta, tai mikä lastausalue onkaan. Tilasin tässä konmarihuuruissani tämmöisiä erilaisia laatikon jakajajuttuja, vähän lisää hengareita ja mun serkulle samalla muutamat jutut, mitä se oli halunnut. Ja nyt sitten pitäisi vähän tässä harrastaa järjestelyä. Ja tää olikin sitten vähän isompi homma kuin mitä mä ajattelin. Jäi tämän päivän suursiivous täysin puolitiehen, mutta tulipahan tehtyä tääkin urakka. Mä laitan nyt yhden tämmösen tyhjän boksin tonne vaatekaappiin. Niin jos tästä lähtien tekis tämän aina sen jälkeen, kun tää yksi boksi on täynnä. Ei tälleen 2 vuoden välein. Mä löysin täältä coverilta myös mun skydive-videon. Ja mä ajattelin, että koska siitä ei varmasti ole mitään sellaista yksittäistä videota missään vaiheessa tulossa, niin mä voisin jakaa sen nyt tässä. Toi oli mun synttärilahja 2018 itelle. Me oltiin silloin oltu Nooran kanssa roadtripillä. Elikkä siis mun serkku tuli käymään Aussissa. Ja me oltiin Sydneystä ajeltu Brisbaneiin, mulla on siitä ainakin video olemassa. Sitten me tehtiin semmonen roadtrippi sieltä keskeltä Ulurulta alas, Adelaideen, semmosen niin järjestetyn systeemin kautta. Siitä löytyy parikin videota. Ja sitten me tehtiin vielä roadtrippi Adelaidesta Melbourneen. Ja toi niin Great Ocean Road ajettiin siinä. Ja sieltä itse asiassa löytyy myöskin video, mä voin linkitellä niitä tänne ylös alas jonnekin, niin voitte katsoa, jos ette ole ikinä nähnyt. Ja joo, sitten Melbournessa päätettiin, että hypätään toi, onko se tandem-hyppy suomeksi, skydive, taivassukellus. Ja se oli kyllä ihan sairaan siistiä, mä ehdottomasti haluaisin tehdä joskus uudestaan. Mä metsästän sen nyt täältä koneelta. Ja kellohan on vaikka mitä, varmaan tulee kohta jotain 11, niin mä rupean tästä pikkuhiljaa käymään nukkumaan ja jätän teidät katselemaan Melbournen maisemia ilmasta käsin. Ihan sairaan kiva, jos oot kattanut tänne asti. Tää on hyvin jännittävää taas olla kuvailemassa jotain videoita. Ja nähdään ensi kerralla varmaan sitten semmoisen aikamatkan parissa. Lähdetään Tasmaniaan.